Capmanilta odotuksien mukainen startti vuoteen. Miten itse näit tämän ensimmäisen 3 kuukauden kehityksen? Joo, vuosi lähti hyvin liikkeelle ja me nähtiin selkeä tulosparannus. Meidän liikevaihto kasvoi 27% ja meidän vertailukelpoinen liikevoitto kasvoi 38% viime vuoden alkuun. Ja positiivista tässä on se, että meidän ydinliiketoiminta kehittyy hyvin. Yksi strateginen teema on ollut palkkioihin perustuvan kannattavuuden kasvattaminen. Se me nähtiin tässä. Se lähes kaksinkertaistui viime vuoden vastaavan ajanjaksoon. Ja tämä oli 9. kvartteri putkeen, kun me parannettiin tätä tunnuslukua. Samanaikaisesti meidän omien rahastojen tuotot oli hyvällä tasolla, annualisoituna noin 12%. Ja tässä monet rahastot kontribuoimassa, mutta erityisesti meidän Growth-rahaston hyvä kehitys taustalla. Toi hallinnointiliiketoiminta, siellä liikevaihto pysyy ihan terveessä kasvussa, mutta liikevoitto pysyy edellisvuoden tasolla. Mikä tässä on, miksei se kannattavuus skaalautunut siellä? Se tulee kyllä skaalautumaan sieltä. Nythän se liikevoitto oli samalla tasolla kuin mitä se oli viime vuonna, noin 800 000 tässä ensimmäisessä kvartissa. Ja niin kuin sanoit, siellä tuottopuolella tuli kasvua noin 500 000 siellä taustalla, uudet hankkeet, mitä me saatiin maaliin viime vuonna. Samanaikaisesti pitää muistaa, että me ollaan hyödynnetty tätä hyvää markkinatilannetta ja myyty myös yhtiöitä ja kiinteistöjä tässä markkinatilanteessa, mikä vastaavasti hieman vähentää sitten meidän hallinnoitavaa pääomaa. Mutta kulupuolella me ollaan tehty pieniä lisäpanostuksia. Me ollaan tehty panostuksia meidän infrapuoleen, meidän kiinteistöpuoleen erityisesti. Ja nyt pitää muistaa, että siellä meillä on merkittäviä varainkeruu- ja kehityshankkeita menossa. Ja kun ne saadaan maaliin, niin sieltä tulee merkittävästi lisää tuottoja ja meillä on tavallaan se kulupohja valmiina. Siihen ei tule merkittäviä muutoksia. Niin, sä mainitsitkin tuossa noi merkittävät varainkeruut ja muut kasvuaiheet. Totta kai näähän on teidän arvonluonnin ihan ytimessä osakkeenomistajien kannalta. Kerro vähän lisää näistä. Mitkä on ne seuraavan 12 kuukauden keskeiset ajurit näissä? Joo. No, me ollaan ilmoitettu aikaisemminkin meidän infrarahaston varainkeruusta, sen jatkosta tämän vuoden aikana. Siinä tiimi työstää ensimmäisiä sijoituksia rahastosta ja tämän rahaston lopullinen koko määräytyy sitten vuoden toisella puoliskolla. Meidän uuden buyout-rahaston varainkeruu on lähtenyt hyvin liikkeelle. Se etenee suunnitelmien mukaisesti. Siitä voidaan kertoa lisää tämän vuoden aikana. Ja sitten meidän kiinteistöpuolella se kehittyy vahvasti ja siinä meillä on useampi iso hanke työn alla. Ja jos nämä toteutuu, ne vaikuttaa merkittävästi konsernin palkkiotuottoihin, mutta myös meidän voitonjako-osuuspotentiaaliin tulevaisuudessa. Finanssi- ja eurokriisin jälkeen Capmanin rahastojen performanssi oli pidempään varsin heikkoa. Nyt viimeisen 2-3 vuoden aikana teidän rahastoissa on tullut selkeä käänne tässä. Teidän rahastojen performanssit on parantunut merkittävästi. Mitä te olette tehnyt toisin? No mä sanoisin, meillä on uusia tuotteita, meillä on uusia tiimejä, meillä on uusia tekijöitä. Me ollaan myös panostettu paljon uusiin toimintamalleihin, yrityskulttuuriin. Mä sanoisin, että nämä on keskeisiä ajureita täällä taustalla, mitkä sitten niin kuin ajan myötä näkyy hyvinä tuottoina meidän asiakkaille. Tietysti myös kun meillä on enemmän tuotteita, meillä on enemmän tukijalkoja, me saadaan enemmän tasaisuutta myös tähän meidän omien rahastojen tuottoon. Voisi loppuun vielä käydä tuon Jam Advisorsin integraation läpi. Te ostitte tosiaan Jamin tuossa alkuvuodesta, nyt se on ollut muutaman kuukauden osana konsernia. Miten tämä integraatio on lähtenyt käyntiin? Se on lähtenyt hyvin käyntiin. Me ollaan toteutettu ne toimenpiteet, millä aikaan saadaan ne kulusynergiat, mitä me ilmoitettiin tämän oston yhteydessä. Mutta me ollaan erityisesti panostettu nyt tämän heidän palvelun kaupallistamiseen, mihin liittyy uusi asiakashankinta, liittyy palveluiden lisäkehittäminen, liittyy myös tämän teknologian laajempi kaupallistaminen esimerkiksi lisenssioinnin kautta. Kiitos Jokki. Kiitos.